sen Maksimi Messakin lefti. Katohan, noni. Milloin Samppafi saa unban? Milloin Samppafi saa unbania? Kiitoksia Donatesta ensinnäkin. Thanks, appreciate it. Ja Samppafi saa unbanin. Mikä tää oli? Wow! Vieläkö pienemmät se on Chiga. purettua, niin oi, että elämä on sun mahtavaa. Katon sen, milloin se on saanut bännit. Niinpä. Syyskuussa. Joo. Syyskuussa tulee unbanni sille. Ylös mikä on. No joo, sorttihan siinä onkin. Tiedättekö se katolla? Eiku itse asiassa eikä tule, kun ensi kuussahan. Mitä mä katsoin? Ensi kuun alusta tulee joo. What? Joo. Sampa vielä kävi hyvä tuuri. Saa kohta unbännit. Ja nyt kansi hankkii bännit, kun saa kohta unbännit. Henkeä vampeen Puolen vuoden. Mitä?